Yksi Kuopion näkyvimmistä maamerkeistä, Kuopion tuomiokirkko, seisoo Vahtivuoren mäellä vielä hetken yleisöltä suljettuna. 200-vuotias kirkko pesee kasvojaan mittavassa remontissa. Suurin näkyvä muutos on kirkon sisätilojen sävymaailman muuttuminen 1900-luvun alkupuolen sävyihin. No tietysti osittain tekniikka on jo vanhentunutta ja sitten se, että kirkko täyttää 200 vuotta. Tänä vuonna haluttiin tämmöinen kasvojen pesu kirkolle, eli kyllähän tämä oli jo niinku ihan remontin tarpeessa, että värisevyt seinät oli haalistunut, että se oli niinku se idea tälle remontille. Viimeisimpänä tätä ennen on tehty valaistusta tuossa 2000-luvun alkupuolella ja sitten 60-luvulla täydellinen peruskorjaus. Onko se sellaisen kirkon normaali huoltoväli? No, onhan tässä tehty 80-luvullakin maalaustyötä, että sanotaanko, että se varmaan on se 20-40 vuotta semmoinen aika normaali tämmöinen remontumisväli, mutta se, että missä laajuudessa se aina tehdään, niin se tietysti riippuu aika monesta tekijästä. No onko nyt tämän remontin yhteydessä tullut mitään yllätyksiä vastaan? No itse asiassa ei ole semmoisia yllätyksiä tullut, mitkä olisi niinku oleellisesti vaikuttanut tähän remonttiin, että ainakaan toistaiseksi. No entä kun remontoidaan vanhaa historiallista rakennusta, kirkkotilaa, millaisia asioita siinä pitää ottaa huomioon? No tietysti museovirastohan on hyvin tarkka näistä, että mitä täällä saa tehdä, että tavallaan sieltä tulee ne toimintaohjeet, että miten tätä remonttia niin kuin toteutetaan. Että toki omia toiveita on esitetty ja niitä on museovirastossa kuunneltu, mutta museovirastohan se määrittelee aika pitkälti asioita. Tämän kirkon rakennustyöt on aloitettu vuonna 1806. Kirkko on hyvin pelkistetty, uusklassinen kirkko. Onko se aikansa kuva? No kyllä. Itse asiassa tämä kirkkohan nyt oikeastaan, kun näitä värisävyjä palautellaan vähän niin kuin tähän alkuperäisempään suuntaan, niin nythän tämä muistuttaa enemmän sitä alkuperäistä, että onhan tämä kirkko ollut hyvin toisen näköinenkin välillä. Että tässä on ollut se kansallisromanttinen ajanjakso 1926-1961, jolloin tämä kirkko oli ihan toisen näköinen, eli paljon oli koristemaalauksia ja näin päin. Että kyllä tämä nyt on palautu siihen alkuperäisempään suuntaan. Kirkko on muodoltaan perinteinen ristikirkko, mutta se katsoo tuonne ikään kuin vähän selkä nykykeskustaan päin. Miksi näin on? No yleensähän siis kirkkoja kun rakennetaan, mikäli se vaan on mahdollista, niin yleensä kirkko rakennetaan niin, että alttari on siis itään päin. Tässähän se on länteen ja siihen oikeastaan on kolme sellaista syytä, minkä takia tämä kirkko on rakennettu näin päin. Tämä kirkon rakentaja Jakob Priv halusi kirkon rakentaa siis näin päin sen takia, koska tuossa Snellmanin puistossa on ollut siihen aikaan kauppatori. Hän halusi, että pääovet tulee sinne torille päin. No, 30 vuotta kirkon valmistumisen jälkeen tori siirtyi sitten taas tuonne toiselle puolelle kirkko, että se ei kovin kauas kantanut ollut se ajatus siinä. No, toinen asia on tietysti sitten se, että kaupunki on ollut silloin hyvin paljon pienempi. Eli tässä keskustan alueella asunut noin 1000 asukasta. Ja suuri osa asutuksesta on ollut niin kuin tavallaan tuolla rannan puolella, tavallaan kirkon tuolla puolella, missä tuo pääovi nyt on. Ja sieltä on ollut luonteva tapa nousta tänne Vahtivuoren mäelle kirkkoon. Ja kolmas syy on varmasti ollut se, että sillä on tultu myös vesiteitse kirkkoon. Että sieltä on hyvä ollut rantaa tuo Kallaveen rantaan tuonne ja sieltä sitten nousta tänne kirkkoon. Ja tämmöisiä syitä on tavallaan olemassa tähän, että minkä takia tämä kirkko on rakennettu tavallaan niin kuin väärinpäin. Tuomiokirkko on näkynyt maisemaansa aina ja ollut myös edelläkävijä. Tänne on esimerkiksi tullut sähköt ensimmäisenä Kuopiossa 1890-luvulla. Sähkövalo, miten suuri tapaus se on silloin ollut? No veikkaa, että se on aika suuri ollut, koska tämä on tosiaan ollut ihan ensimmäisiä rakennuksia, mihinkä sähköt on veetty ja tänne on sähkövalo saatu. Että sitä on varmaan tultu kahtomaan ihan, että valo palaa kirkossa. Eli siinä on tämä uusi penkin sävy. Tämmöinen ruskea ja tosiaan sitten se lattiasävy, joka muuttuu, niin se on tästä penkistä vielä ruskeampi sävy on tuo lattiansävy. Siinä jäljitellään sitä alkuperäistä ruskeata sävyä siinä lattiavärissä. Että. Niin, eli nyt lattia on ollut puuvärinen, mutta maalataan remontin yhteydessä tummaruskeaksi. Kyllä, eli peittomaalilla ihan peitetään tuo koko puun pinta. Luuletko, että kirkkokansa, en tiedä kummeksuuko, mutta ainakin alkuun vähän ihmettelee, että penkin väri on vaihtunut?
No kyllä mä luulen, koska niin kuin mä tuossa kerroin jo, että alun perin oli semmoinen suunnitelma, että värisävyt säilyy semmoisena kuin ne on ollutkin, että niitä ei muuteta. Ja että tietysti on tässä julkisuudessa ollut jo vähän tietoakin siitä, että täällä sävymaailma muuttuu, mutta että minkälaiseksi se muuttuu, niin se varmasti on monelle aika yllätys. Mutta veikkaanpa, että eivät tule pettymään, kun tulevat katsomaan tätä kirkkoa. Että kyllä tämä on tosi edukseen kyllä sitten.